見た、見た見た。Yep. Päätti, että Tomi jää Larissan! Varpaa! Mitä? Onko Pertsa kuollut? Mitä? Mitä? Oi Pekka. Kyllä. Olen ollut niin yksinäinen nämä ajat, kun Pertti ei enää ole täällä. Mitä sillä voi tehdä? Niinpä. Mitä, mitä? Fan! Ja lever! Voi Kari! Poikani! En voi pitää sinua, koska olet Pekan lapsi. Lähetään sinut nyt vettä pitkin Helsinkiin. Voi Kristiina rakas! Minä sain lapsen sen saatans Pekan kanssa. Joo. Niin, vaikka luulin. Tai siis luulin, että Pertti, Tjäärä Pertti, on kuollut. Joo. Mutta hän ei ollutkaan. Ja lähetin Karin, lapseni vettä pitkin, Helsingforsiin. Joo.